Kuusikas loimaa Raision loimu, 4.5-erien kamppailu. Se on päättynyt loimun 0-3 voittoa ja samalla sarja päättyi loimun 3-1 voittoa. Lähdetään paikalla parhaana palkitut pelaajat Joonas Jokela, Miika Haapaniemi ja päävalmentajat Mika Rantaniemi Miskaan. Se aloittaa Joonas susta. Onneksi olkoon ensinnäkin voitosta. Kiitos erittäin paljon. Teikäläinen oli ilmeisesti vielä jossain pienen taudin kourissa ottelusarjan alussa ja sitten kun siitä on toivottu, niin sitten oli mies täysin pitelemätön, kuten tänäänkin, ja varmasti tyydyttää myöskin omat otteet joukkueen menestyksen ohella. No totta kai, että tässä playereissa se on vähän niin kuin tulos tai ulos, ja mikäli se homma sitä palloa tappaa, niin sitten taas, jos se ei kuolisi, niin vähän siltä aiko perseestä olisi. Mutta se on sanottava myös, niin kuin sanoin, että omat otteet ja joukkueen otteet, niin kyllä me vaan nyt 2 viimeistä peliä on perattu aika hyvää lenttistä, että ei siellä paljon semmosia tilanteita ole, mistä me ei, kun saadaan etu, niin ei sitä käytetä. Niin, täällä oli kuitenkin se viime matsin jälkeen täällä, kun tuli takkiin, niin selvästi oli varmaan kelautu videoita ja pidetty pikkasen palaverit, mitä tehdään missä, ja toteutti kyllä taktiikkaa aika hyvin. No kyllä joo, totta kai siis ehkä kuitenkin se ykkösasia siinä keskellä sarjaa oli, että saadaan miehet terveeksi. Ja kyllä me kahdessa aikassakin pelissä mielestäni pystyttiin niitä omia, tai sitä taktiikkaa, mikä oli tehty, niin noudattamaan. Ja se oli itse asiassa ihan tehokaskin. Mutta henkilökohtainen suorittaminen oli sitten keskimmäisessä, tai siis toisessa pelissä, niin aivan paska. Nyt on välijärjet edessä pieni hengenveto varmaan ennen sitä vielä edessä vai? No ei, minä en tiedä. Tuossa vieressä kai se päättää, niin me tehdään, mutta voisin toivoa. Älä kerro sitä. Jos meillä olisi vaikka viikonloppu vapaa jokseenkin. Kiitos Joonis ja tsemppiä jatkoon. Kiitos. Miika, teikään istuu täällä jälleen nyt kotijoukkueen parhaana liigadebutanttina, mutta nyt tällä kertaa tappio niskassa. Mitkä on nyt fiilis, kun ensimmäinen mestaruuskausi on takana? No aika tyhjä fiilis, että kausi menee aika nopeasti ja loppu tuli vastaan vähän aikaisemmin, mitä oli suunniteltu. Mihin se sun pelaajan näkövinkkelistä, mikä oli se, missä olisi tarvinnut olla parempi? No tietenkin, täytyy antaa myös, tai nostaa hattua myös vastustajille, että ei nekään huonosti ole pelannut tuossa. Ei kyllä ole huono hävitty. Ota lyhyt kommentti, miltä on tuntunut elämä Loimaalla ja Hurrikaanissa, kun on vuosi takana. Kyllä se ihan mukavaa on. Et voidaan odottaa, että nähdään mies ensi kaudella. Kyllä. Hyvä, kiitos. Päästään Miika pintästä ja Joonaskin messään kyllä sitten. Jatketaan koutsien kanssa. Miika, onneksi olkoon. Kiitos. Tuntuu varmaan hyvältä. No tuntuu kyllä hyvältä ja ei ole tietenkään siitä, että me oltaisiin uskottu tähän juttuun. En varmaan meidän leirissä kaikki uskoo tähän juttuun, mutta kova työ takana se on. Ja niin kuin tässä lähihistoriassa, niin me ei ole täältä saatu ihan kauheasti meritteitä Loimaalta, niin sitä paremmat se tuntuu. Niin teillä oli jotenkin hyvin rauhallinen fiilis tekemisissä koko peli, aina semmoinen itselle paisto, mitä mekin täällä livenä, ja sitten ruudun välityksellä. Taitaa olla, että itselle tuollaista tilannejoukkoissa on aika hyvä. On hyvä, ja se, että me ei taikuta, niin on mulle sinne positiivinen asia. Vaikeissa tilanteissa me jatketaan uskoa ja ei anneta periksi, niin sitä näissä peleissä tarvitaan. Mikä on loikun asiat nyt sitten välierissä? Sieltä en nyt ihan varmaan oleteta alkaa tulee vastaan. Joo, kulma alkaa tulee vastaan ja ei meidän tarvitse meidän peli muuttaa. Me ollaan ihan hyvin vääntöä saatu alkaa vastaan tuossa kauden aikana ja me ollaan kovempi kuin kaudella ja sitten mitataan ensi viikolla sitä. Hyvä, kiitos Mika. Valtteri kysyy. Kuinka tärkeänä Mika sä pidät Loimulle ja Loimun yhteisölle, että taas Raisio pääsee tappelemaan mitaleista? Onhan se tosi tärkeää, että siellä on iso porukka, niin kuin nyt nähtiin, ja paljon ihmisiä, mitkä tekee töitä Loimun eteen, ja sydän,
sydän loimulla, niin se, että siitä saadaan aina välillä palkkioita, niin onhan se ihan huikeisu. Hyvä, jatketaan sitten vielä Janin kanssa. Niin Jani, nyt tuli sitten kausi päätökseen ja ei varmasti kovin iloinen piirissä, mutta toisaalta ei nyt hirveän huonolle porukalle hävittu. No ei hävittu huonolle porukalle, että onnittelut Loimulle välieräpaikasta, että oikeastaan tämä ottelusarja ja tietyllä tavalla tämä ottelukin oli aika semmoinen tiivistelmä meidän kaudesta, että isoa vuoristorataa ollut ja niin se oli myös tänäänkin tehty. Niin, paljon oli loukkaantumisia kauden aikana, sairastumisia ja Teikäläinen hyppäsi kesken tota kauden vastuuseen, mikä on niinku semmoinen oma näppituntuma siitä, että miten tämä niinku isossa kuvassa sun mielestä niinku meni. Että onko tämä käyty vielä kumminkin niinku plusmerkkisessä kaudeksi, tuossa on kuitenkin ajettu esimerkiksi Marttilaa ja Haapaniemeen tulokkaita niinku sisään ja heti isossa roolissa, että aika paljon hienoja juttuja tällä kaudella. On jo, että jos miettii yksilötasolla, niin kyllä siellä niinku tosi monta pelaajaa meni eteenpäin. Ja se, että osalle tuli isompaa vastuuta, mitä ehkä ennen kauden alkua oltiin ajateltu, mutta hienosti siellä nuoret kaverit niin kuin meni eteenpäin ja otti opiksi ja muutenkin se, että ei jäänyt kyllä heidän tekemistä kiinni. Tuon kokoonpanon kanssa meillä oli aika paljon eloa, että tämäkin millä nyt pelattiin, niin taitaa olla vähiten pelejä runkosarjassa, että paljon oli eloa, mutta eipä niille mitään mahaa, että sitten tarvii vaan mennä niillä ukoilla mitä on ja se, että hyvää tekemistähän siinä oli, että vaikka tuli loukkaantumia, niin sitten sieltä taas joku uusi nosti tasoa, että siihen täytyy olla kyllä niin kuin tyytyväinen ja ylpeä jätkistä, että siellä ei päät painunut missään vaiheessa alas, vaikka sieltä äijää tippuu pois. Se on juurikin näin ja se näytti ihan samalta kuin kauden mittakaavassa tonne. En mä usko, että tässä kantaa mitään sen isompia latteuksia. Mä luulen, että oranssipaitainen joukkue menee valmistautumaan ja keltapaitainen joukkue menee saunaan. Kyllä, ja se pitää vielä sanoa faneille iso kiitos, että oikeastaan koko ajan tuntui, että kevätkaudella oli enemmän ja enemmän väkeä liikuntahallille, niin se on kyllä varmasti semmoinen, että mikä antaa pojille energiaa myös jatkaa nyt tämän kesän, että sen tietää, että jos tämmöisiä määriä on ja tämmöinen tunnelma, niin kyllä tämä on tosi hieno kotihallipelo. Sitä ei voi oikein paremmin tiivistää. Kiitos myöskin kaikille fanien lisäksi talkoolaisille ja yhteistyökumppaneille ja Hurrikaanin taustakiikille omasta ja myöskin seuran puolesta. Ja me päätetään nämä latteudet ja raportoidit täällä ja päästään myöskin päävalmentajat sinne, mihin varmaan molemmat haluaa. Kiitos.